Hyvin on hoitamassa tilaa. Ei ota mihinkään kiinni, paitsi ehkä nyt. No nyt, oiku on ahasta. On niin isoja miehiä, että se maha. Minne se menee? Sieltä. Ai. Ai. Hyvin saa sukat ostettua. Joo, mutta ei pääse eteenpäin. Et pääse. Pitää peruuttaa. Lähtee vyöt mukaan. Shit. Oh shit. Vähän parkkuudessa taustalla. Täällähän on ruuhka-aika. Oi, Tää on nyt anteeksi. vammaisia. Koulun hissistä kuva otettiinko? Mahtuuks noihin? No ei noin, mutta tuolla on Inva. Siellä on hyvin otettu huomioon myös Innova-potilaat, ihmiset. Sinne mahtuu näihin normaaleihin. Varpaat ja jumi. Alkaa hutako.